No niin. Vittu, oli mitä tämmösen poosin otti. Hyvä. Ei. Se oli lähellä, se oli iso. Se oli vähän iso. Kyllä, sama vai. Siin. Nyt. Pien. Hau, ei kun kuha on. Piästet tähän kuhaa menemään. Minne se lähti? Nyt! Ei se tämäkään mikään, kato ihan pieni. Hyvä, hyvä. Kuhaa saatana. Kahtokki. Vittu kun sääkä. Vittu olihan siellä saatana. Ensin sääkähin tuota lintua ja sitten siitä iskikin haaki. Vittu menee sinne lumpeen siellä. Koettaa mennä. Tuo luultavasti minä Eppeli tuon kuhaa tuossa. Vertikaalipotet tämän pohjia. Sieltähän tuli kuhaa. Komia kuhaa. Tää piästää sinut kasvamaan. Vähän kaveri tänne. Voi että on pikkunen kuva. Nyt oli tänne niin uammua heti, niin väristä kiinni. Nyt. Voi vittu! Voi vittu tää säikäi! Noni, nyt. Vieläkö toisen kerran perkille tulit? Noin. Aha. Ihan komia ahve. Laitetaan tämmösen ahven sinne takaisin. Vittu, on iso! Senttiä, 2,3 kiloa. No eikä oteta, kun se pääsi irti. Tätä löi läheltä. Niin. Nyt.
pikkulirppu saatu. Nyt vittu, ottiko tuosta noin läheltä? No otti. Oho! Nyt se on kiinni. Tuolla mennään tuohonkin. Nyt! Tuossa on sääli. Kilo 180 ei ollut ihan niin iso kuin viimeis. Kohdokke. Oho. Hyvä kun otin haavilla, kun just irtos. Oi hyvä isä sen. Oh. Kussa pojaa. Aivan mahtavaa. On se 545 rammo ollut tuo ahve. Hyvin koulutun tärvi. Herkkä, erittäin herkkä on tämä vapaana. Hyvä, hyvä. Oho, sehän tuli oikein lentämään. Terve. Nyt! Tämä intti kuvaa vähän samanlaisia juttuja kuin viime kerralla. Kuhaa taittaa. On. Ahvehan tiellä. No niin, nyt. Kuha. Ei joku, onko se haaki? Pikku haaki. Kuha. Otetaan kuha mukaan. Sieltä tuli mikrojikillä ekaa. Affen. On se kyllä tuo mikrojiki pikku. Oho. Kuhahan se sieltä tuli. Tää herra kuha imasut 5 hunterin syvälle. Oho. Vittu pääsi irti. Appore. Sieltähän tuli jo se arvaamme tyykki. Semmonen kuha tuli tuohon. Niitä kannattaa koko ajan koettoja vaihella ja värejä ja jikipäätä vaihella. Että nyt ei fishhunter tee tehe, vaan tähän iski. Takaisin sinne. Noin. Tuu tämä haakikin olevan jatko. Olet sinä semmonen hauki, että tulehan pois sieltä, niin ihan täynnä näitä haakia. Nyt on kuha. On niin kaunis. No, menehän kasvamaan.
No niin, nythän se otti. Nyt tulee ihan pohjasta. Ihan pohjasta. Spin tuppe. Vittu tää jännittää. Vittu mikä möllykkä. Nyt on hirveä möllykkä. Yes! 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 Oi! Vittu! Vittu mitkä tärinät! Nyt pitää rauhoittua. Vittu mitkä tärinät! Vittu mitkä tärinät! Pyrstä tullaan just saa sentin viivalla. On. Aallot on komia. Nyt on pottu iso. Isompi kala. Siinä on vapaa motkolla ja just ihan rauhassa. Nyt on valtava kala. Rauhassa otetaan. Vittu tää hakkaa sen. Hyvä. Nyt on pulssi mullakin 200. Toi on iso. Vedät siihen varovasti. Siitä vedän varovasti. Ot. Yes! Katsokaa mikä kala! Se on videolähetys kaikille! Ja on meinaa iso! Hyvä pottu! Tässä on meinaa Suomen suurin livelähetys kala! Lähtee iso haki. Sinne lähti. On se kaunis. Kaunis kala. Sinne lähti. Hyvä. Mikäs teillä nyt on? Vittu lahna. Iso lahna. Vittu hirveä lahna. Yhden 1,4 kilon lahna. Nyt on. Kuha. Nyt. Haaki oli. Sieltä heti sillä alta. Nyt on paino. Tai sitten ottaa tuo virtatekkä. Haaki. Oho! Tuos! Hahahaha!
On pieni. Oletteko nähnyt näin pientä kuhua? Oho! Wow! Oho! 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 Oi vittu mikä! Vittu tää tuli kaukoo, saatana mikä isku. Tule nyt! Minä näin kaakkoa tuon jo. Näin kun tuli perästä. Tästä kertoo tuonne lumpeisiin. Lumpeisiin. Pidä se sitä irti. Ei ole mitään myö niinku jahattaa tämä haki. Kuhaahan siellä. Nälkäinen oli kuha tällä kertaa. Aika läheltä iski tuossa. Haaki takaasi. Kuhaahan se on. On ihan kumien kokoinen kuha. On. Muuten tuossa, niin minä laitan nyt nuo tiukemmin vienttä. Kuhaa se on perkele. Okei. Kato peruki. Nyt on. Olisikohan tämä, en tiedä, vaikkei sanottu. Kyllä tämä saattaa kuha. On tässä nyt on paenno kyllä. Ihan hyvin. On tämä ehkä haaki, on tämä haaki. Ah, vähän siltä tuli. Pistetään takaa sitten tuo. Onko puhelin? On heti kunnon möllissä. Kunnon mölkkä. Haavi sieltä rauhassa vain. Sieltä tuli Iisalmen miehelle komia möllikkä. Siinä otetaan semmonen virallinen haukipose. On se. On se komia. Siinä on merikarvialaista haukea Iisalmen miehelle. Hieno homma, ei muuta kuin päästetään takaisin kasvamaan, että otetaan yksi kala ruuaksi, monen puolentoista kilon kala ruuaksi ja pari ahventa ja isot aina takaisin, niin ne on kiva sitten. Rinnehän se lähti. Tulla. Annakko haalin? Tuos. Omia mennessä. Siltä se otti tuskan keskeltä. Joo, virta on. Kyllä lähti kaveri vieressä. Nyt ottaa kive. Joo niin. On tumma vesi. Isoimmat tätä energiat pois. Onko kiukku? On, on. Kyllä pistää eri lailla vähän hanttia tuossa kuin muut kalat. On hyvän kokoinen. On upea kala. On se tiukka. On yöhön.
Jes! Siinä on potulle siitä ja... No niin, sinne se lähtee. Nyt on. Kahtokkehan, niin siellä on Minnovi ihan kurkussa kiinni. Oho! Haakiko tiellä oli? Kahtokke kuin virkke. Näyttää mikä tiellä on kuin vettä kuin hullu. Haukihan siellä. Onpa paksu mötykkä. Ui. No niin, nyt. Hienosti. Ai, mikä tärppi. Oho. Näettekö? Nyt. Oho. Vau. Kooku, että pitää ottaa ruokahaavis. Ruokakalas. No niin. Nyt. Sieltähän se. Heti. Sieltä tuli rapsotilari. Rapsotilla heti kuhaa. Ne ropsot toimi. Kaunis pikkukuha. Ja ei kun vaan sinne vaan takas. Nyt. Puikkari. Tätäpäs tuo moottori. Tuossa lennosta heiti. Lennosta ihan heitin, niin nappas puikkari. Mennä takaisin uimaan. Oho! Sieltähän se iski. No niin. Komio isku. Tää vaikuttais haapelta. No haakihan se on. Ihan pikkusen tuosta. Nyt on haaki. Oli ihan sillä haaki. Mä arvasin, että sillä on haaki. Hyvin, pikkusen on tuosta noin. Se oli tosi nätisti kiinni. Katsotaan, onko siinä lisseä haaki.
On, on, on. Sieltä tullaan seuraava. Joo. Pääsittepä se haaki uimaan ja katsotaan mikä se siellä. Mikäs kaveri se sieltä tuli? Semmonen. Ahvenen möllykkä. Oho! Se on ihan, ihan komia affe. Jokihaavessa on tuossa vähän virrettä. Kimman kaveri. Semmonen kaveri. Katsokaa, mikä mökkylä. Siitä vaan pihellä kiinni ja ei kun kalaa takaa. Sieltä tuas. Sitten pintu päin flässiä ihan pohjasta. Joo, ja sitten tuolta Facebookista löytyy tosiaan semmonen kuin Hauenkalastajat ryhmä. Minä laitan sitten linkin videoon tähän kalastusvideoon, niin niin siellä ryhmässä on, se on pelkästään haaven ympärille keskittynyt ja siihen kalastusmuottoon just, että valikoivan kalastusmuottoon tai sitten CR, catch and release kalastukseen, että vastuullisen kalastukseen ja sieltä löytyy tosiaan niin 8000 muuta henkeä ihmistä, jotka harrastaa samaa juttua. Juttu, että minä en suinkaan ole Suomessa ainut kalastaja, joka kalastaa sillä tyylillä, että niitä kaloja piästellään takaisin ja varsinkin isompia ja näin, että niin siellä jos samaa henkisiä muita on, niin ihmisiä, niin sinne vaan ryhmä mukka ja siellä voi kysellä neuvoja ja suohan vinkkiä ja sun muita, että ihan ok kala. Sinne meni. Joo, otetaan siitä ruokakalaa. Ruokakalaa välillä. Joo, tämmöisessä tunnelmissa ollaan nyt ja avovesikaas on nyt päätöksessä ja siinä oli pientä koostetta tapahtumia sitä kauden aikana mitä oli ja ensi keväänä sitten jatketaan mihinkä nyt jäättiin ja koetellaan tuossa parannella ja mahdollisesti ennätyksiä sun muita ja näin nikkästi. Ja kalastusvideot jatkuu sitten pilikkimisen merkeissä heti kun jäät kestää vaan kävelee ja näin poispäin. Ei mitään. Iso kiitos kaikille kommentoijille ja ketkä on seurannut kalastusvideoita, niin kiitos ja jatketaan sitten pilikkimisen merkeissä heti kun se on mahdollista. Mutta lopetellaan nyt näihin kylmiin ja talvisiin tunnelmiin. Täältä tähän.